5, 4, 3, 2, 1, toinen, vasen täys, 120, lyhyt vasen täys, 3, tosi lyhyt oikee koo, pidä, jatkaa vasen eri plus menee, 150, hae lyhyt oikee täys, miinus, 8, nyppy vasen laita 2, pitkä oikee koo, pidä kaide sisällä, 3, lyhyt vasen täys, miinus, 8, hae pirun pitkä vasen koo, kirraa eri miinukseksi aukee. Ja näkee. 9. Lyhyt vasen. 3. Hae pirun pitkä oikee eri minus yli aukee ja kirraa lopussa. 8. Vasen koo miinus. 200. Lyhyt oikee täys. 7. Nyppy vasen laita 2, oikee eri. 7, vasen tosi hidas risteys pienelle. 5. Lyhyt oikee täys miinus, jatkaa lyhyt vasen täys miinus, jatkaa vasen täys. 100. Pikku nyppy heti lyhyt vasen täys miinus. 6. Oikeelle 2, lyhyt oikee koo miinus. 3, vasen eri jarru pidä. Heti oikee eri miinus 3, vasen nopee plus 1, oikee hidas risteys sisältä. Yhdeksä, vasen täys, 100, lyhyt oikee täys 250. Hae oikee nopee risteys, leikkaa vähän tilaa. Yhdeksä. Vasen täys. 120. Hae oikee K plus melko pitkä. Jatkaa nyppy täys. Jatkaa vasen täys. 8. Pitkä oikee K. Pidä. Päässä vasen nopea risteys. Päässä vasen nopea risteys. Yhdeksä. Nyppy vasen laitaa 2. Huomio oikee. Hidas risteys pyöree. 2. Vasen nopee plus 150. Hae oikee nopee miinus ja leikkaa. 7. Liukkaita vasen eri pidä. 3. Oikee nopee plus mene. Jatkaa lyhyt vasen. 3. Pitkä oikee nopee plus. 2. Vasen eri. 9. Vasen eri miinus leikkaa vähän. 7. Vasen täys miinus. 8. Vasen eri miinus katso. 7. Pitkä vasen K. Päässä oikee nopee plus pirun pitkä aukee. Tiukka alku. Leikkaa lopussa. 5. Lyhyt vasen täys. 5. Lyhyt oikee eri miinus. 9. Oikee täys. 9. Lyhyt vasen eri. Lyhyt vasen eri. 7. Lyhyt vasen täys. 9. Hae vasen eri plus alas aukee. 7. Hae lyhyt oikee eri miinus roiku hämää. 4. Oikee nopee plus. 2. Vasen hidas leikkaa. 9. Oikee täys yli. 3. Lyhyt vasen täys yli jarru. 4. Lyhyt oikee eri plus. Jatkaa vasen täys. Nyppy täys. 120. Oikee täys yli. 9. Vasen täys miinus. 200. Vasen nopee miinus. Leikkaa vähän. Tarkka jarru. 300. Oikee täys. 100. Lyhyt vasen täys jarru. 4. Huomio oikee hidas. Oikee täys. Lyhyt vasen täys jarru. 4. Oikee hidas. 4. Oikee hidas siellä. 350. Oikee täys.
150 vasen nopea plus älä siellä metan reunassa. 4 vasen eri miinus, leikkaa, kirraa, 2 oikee K, jatkaa lyhyt vasen täys, 3 lyhyt oikee, 3 tosi lyhyt oikee eri miinus, 400. Taas rupeaa pehmenemään poli. Joo. Pikkunyppy täys, 400. Hää lyhyt oikee täys miinus yli liimaa vähän. 200. Oikee nopee plus risteys melko lyhyt. Siellä. 100. Hae lyhyt vasen eri nurkalta sisään tilaa. 7 vasen täys, 150. Lyhyt vasen täys, 7. Vasen täys miinus, 100. Oikee täys miinus, 200. Lyhyt oikee täys jarru huomio, 5. Hae pitkä oikee eri miinus pussi. 7. Lyhyt vasen K plus, 100. Vasen nopee miinus risteys asfaltille. Tarkka. Hyvä. 100. Hae pitkä oikee K, leikkaa lopussa. 300. Hae lyhyt vasen K miinus. Jatkaa vasen eri. 9. Hae oikee K miinus ja katso. K miinus, katso. 6. Hae lyhyt oikee K plus. 800. Lyhyt oikee täys jarru. 9. Vasen hidan risteys soralle. Joo, saat alkaa ottaa pois jo. Siitä kääntyy, hyvä. 8. Lyhyt vasen eri miinus. 2 oikee eri. 4. Lyhyt vasen K pidä. Jatkaa lyhyt oikee. 2. Lyhyt vasen K jarru. Jatkaa oikee nopee. 100. Vasen nopee pyöree. 6. Lyhyt vasen K. Jatkaa lyhyt oikee K. 4. Vasen nopee miinus ahdas. Huomio 3. Vasen tosi hidas. Vasen tosi hidas. Siinä. 5. Lyhyt oikee täys, 7. Oikee nopee miinusristeys. 8. Lyhyt vasen täys. Arvaappaako jarruja? Joo. 6. Lyhyt oikee K plus. 5. Lyhyt vasen 2. Oikee nopee risteys. Oikee nopee risteys. 3. Vasen nopee plus menee. 3. Lyhyt vasen K plus. 6. Lyhyt oikee K plus leikkaa. Jatkaa lyhyt vasen K. 8. Vasen nopee. Vasen nopee. 5. Lyhyt oikee täys. 9. Lyhyt oikee K. 150. Oikee nopee risteys. Oikee nopee risteys. 400. Lyhyt vasen eri jarru huomio 3, oikee nopee melko pitkä. Lyhyt vasen eri jarru 3, oikee nopee melko pitkä. 3. Vasen nopee, leikkaa vähän. 7. Vasen täys miinus 7. Oikee nopee miinus. Okei, nopee miinus, 170. Lyhyt vasen täys, 150. Hae vasen nopee plus liittymä sisällä. 150. Lyhyt vasen täys miinus, 130. Melko lyhyt vasen eri miinus pidä. Heti oikee nopee plus ja menee. Jatkaa oikee täys.
vasen täys. 200. Lyhyt oikee K plus jarru huomio. 3. Vasen nopee plus pyöree menee. 3. Vasen nopee plus pyöree menee. 6. Oikee hidas. 6. Oikee hidas. 7. Vasen hidas. 5. Lyhyt vasen täys, leikkaa. 200. Lyhyt vasen täys, miinus. 7. Lyhyt vasen K, miinus. 3. Lyhyt oikee täys, miinus, jarru, huomio. 4. Vasen nopee. 400. Hae oikee nopee, leikkaa. 150. Täys ylös. Huomio, huomio. Nyppy oikee laita, jarru 2, vasen nopee, miinus ahdas. Nyppy oikee laita, jarru 2, vasen nopee, miinus ahdas. 4 oikee täys, 250. Hae lyhyt oikee täys, miinus jarru, 4. Oikee nopee plus pidä. Jatkaa, vasen nopee mene. 3. Vasen nopee risteys. Jatkaa, vasen nopee plus mene. 200. Hae oikee eri miinus. 350. Hae vasen K miinus. Pitkä ja yli, kirraa vähän. 700. Hae pitkä. Oikee eri miinus, leikkaa vähän metsän laidassa. Hae pitkä oikee eri miinus, leikkaa vähän metsän laidassa. 2. Lyhyt vasen K plus. Kolme. Pitkä oikee eri, kirraa kirraa, usko, usko. 3. Pitkä oikee eri miinus, katso. 6. Vasen täys. 200. Hae lyhyt vasen K plus. 7. Vasen eri, katso. 9. Hae oikee eri, miinus. 150. Oikee nopee plus, aukko takana. Oikee nopee plus, aukko takana. 9. Lyhyt oikee K. 6. Oikee täys. 6. Lyhyt vasen. 3. Lyhyt vasen eri, 150. Oikee K miinus jarru, leikkaa, pidä. 3, vasen nopee miinus. 3, vasen nopee miinus. 6. Vasen nopee, leikkaa. 4, oikee hidas. 4, oikee hidas siinä. Maali. Heti. Vasen eri, katso. Maali, huomio, vasen eri, katso. Joo, jarru.